You ever think your life would be different if you were Bill Gates or Steve Jobs' son? I would like to be Elon Musk's son. I'd even suck your dick if it meant I could be his son. So you think there is an actual scenario where you sucking my dick will lead to Elon Musk being your father? Never underestimate the power of a good dick, son. Mikäli toivoo jotain kello 11.11, toive toteutuu seuraavan vuorokauden ajaksi. High schoolia käyvä Neil toivoo olevansa cool voidakseen päästä ihastuksensa Summerin suosioon. Toive antaa Neilille miesmallin ulkonäön. Hän ja hänen paras ystävänsä Gilbert lähtevät kohti Summerin synttäreitä, mutta matkalla tapahtuu kommellus jos toinenkin. Supercool on suomalaisen Teppo Airaksisen ohjaama Hollywood-komedia. Airaksisen aiempi tuotanto ei ole erityisen tuttu minulle. Napapiirin sankarit 2 ja Kimmoa tuli joskus katsottua, mutta suurta vaikutusta ne eivät tehneet. Mutta kun tilaisuus nähdä Supercool ennakkoon tuli eteen, totesin, että mikä ettei. Ja nyt kun elokuvan olen nähnyt, sanoisin sen olevan ihan okei. Supercool vertautuu jo nimellään vakisin vuoden 2007 Superbad-elokuvaan sekä muihin vastaaviin teinikomedioihin. Erityisesti parin vuoden takaiset Booksmart ja Good Boys olivat vahvasti mielessäni tätä katsellessa. Jälleen nuorella kaverilla on kaunis ihastus koulussa mielessään, joten hänen ja hänen parhaan ystävänsä pitää tehdä kaikki virheet tämän saavuttamiseksi. Supercool ei kuitenkaan tunnu yhtä oivaltavalta tai ajankohtaiselta kuin aiemmat mainitsemani esimerkit. Jossain määrin elokuva kyllä yrittää ottaa esiin ajankohtaisia asioita, kuten poliisin, rasismin tai uuden sukupolven feminismin. Nämä kuitenkin tuntuvat hyvin pintapuolisilta ja pakollisilta lisäyksiltä, ikään kuin elokuvan ääliöpoliisien toiminta vaatii kommentointia sen sijaan, että se tuntuisi puhtaasti huvin tai sanoman tuomiseksi. Näistä hetkistä jäi sellainen kuva, että leffon kirjoittajat kovasti halusivat vakuuttaa yleisö siitä, että tietävät, että maailmalla tapahtuu asioita. Tämä ei kuitenkaan ole niin iso ongelma, että se leffon pilaisi. Jotkut näistä hetkistä ovat jopa ihan hauskoja. Mutta kun hahmot tapaavat intialaistaustaisen myyjän, jolla on kirjaimellisesti sama nimi kuin Simpsonien apuulla, tuntuu se vitsi hyvin väkinäiseltä. Kirjoittajat tuntuvat tässä kohtaa olleen hyvin ylpeitä itsestään, mutta lopulta vain nolaavat itsensä. Se, että hahmot kommentoivat tapahtumia, ei muuta sitä faktaa, että elokuvan tekijät päättivät pitää tapahtumat sellaisena kuin ne ovat. Arvostan sitä, miten Supercoolin keskiössä on Neilin ja Gilbertin ystävyys. Erityisesti Gilbertin tapa ilmaista rakkauttaan ystävänsä kohtaan oli hauskaa. Kiimaiset teinit tekevät lämpimien tunteiden osoituksesta hyvin irstaita, tavalla jolla voin muistaa itsekin puhuneen joskus ystäväni kanssa. Yksi leffan hauskimpia vitsejä on Gilbert vakuuttamassa Neiliä siitä, että imisi tämän kyrpää, jos sen avulla Neil pääsisi yhteen ihastuksen kanssa. Teini-ikäisten jatkuvan kiima on muutenkin hauskalla tavalla kuvattu elokuvassa. Neil on taitava piirtäjä, joka käyttää taitojaan tervojen fantasioidensa ilmaisuun. Tämä on samaan aikaan hiukan karmivaa, sillä hän piirtää niihin oikeaa ihastustaan, mutta samaan aikaan myös jotain jollain tasolla todellista. Juuri tuollaista Neilin kaltaiset taiteilijat tekevät suljettujen ovien takana. Elokuvan opetus on juuri se, mitä voi olettaa nuorille suunnatulta muodonmuutostarinalta. Neilin pitää oppia olemaan itse varma omassa kropassaan ja eikä turvautua pinnalliseen muodonmuutokseen. Opetuksessa ei ole itsessään mitään vikaa, ja olen sinänsä iloinen, että se kerrotaan nuorille uudestaan ja uudestaan. Samaan aikaan en ole aivan varma elokuvan loppuratkaisusta. Mielestäni se oli vähän liian tyypillinen Hollywood-ratkaisu ja olisin kaivannut enemmän ravistelua. Varsinkin kun useat tosielämän niilit ovat itseriittoisia intseleitä, jotka saisivat tulla hiukan näpäytetyiksi. Supercoolin muodonmuutostarina itsessään on aika mitätön lopulta. Koska katsojille Neil näyttäytyy yhä näyttelijä Jake Shortina, meinaa hänen muodonmuutoksensa unohtua vähän väliä. Vitsinäkin tätä käytetään lähinnä siihen, että Neilin ja Gilbertin kohtaamat hahmot päätyvät aina ihastelemaan Neilin komeutta. Mutta muuten idea jää aika mitättömäksi, eikä sen tuoma pieni hippunen taikuutta lopulta tunnu missään. Tilannetta ei myöskään helpota se, että komistus, joksi Neil muuttuu, on geneerinen mallipoika, jolla ei ole karismaa aiheuttamaan elokuvaan esittämiä reaktioita. Elokuvan näyttelijät tekevät kaikki aika lailla sen, mitä heiltä pyydetään. Kukaan ei juurikaan häikäise katsoja, mutta ei toisaalta myöskään tee erityisen huonoa työtä. Hauskat kaverit ovat hauskoja, Neil on sopivan ujo törppö ja niin edespäin. Mieleenpainuvin suoritus oli varmaan Elisa Schlesingerin lyhyt esiintyminen bileitä järjestävänä gangsteri Victoriana. Hänen piipahduksensa elokuvassa oli varsin voimakas, olen väsynyt tähän typeryyteen hetki. Elokuvassa on myös hetkiä, jotka saavat hiukan miettimään, mennäänkö nyt liian pitkälle. Hahmojen nuoruus tekee osaista kohtauksista kiusallisia. Esimerkiksi kun Neil ja Gilbert menevät ostamaan Viagraa, koska jostain syystä Gilbert uskoo Neilin sitä tarvitsevan,
Lääkkeitä myyvä mies pyytää poikia katsomaan, kun hän panee naisystävänsä. Kohtaus on sinänsä ihan hauskan kiusallinen, mutta väkisinkin aloin miettiä, että onkohan pojat liian nuoria tähän. Mutta samaan aikaan elokuva ei myöskään ole niin räävitön, että olisin jaksanut reagoida vahvemmin. Loppujen lopuksi vahvojen reaktioiden puute onkin Supercoolin suurin ongelma. Se tekee kaiken mukiin menevästi jättämättä suurempaa jälkeä katsojaan. Sen seurassa voi viettää ihan hyvin sen 1,5 tuntia, mutta miksi vaivautua, kun voisi katsoa monta kertaa paremman Booksmartin tai Good Boysin? Sen sijaan vahvoja tunteita herättää teidän positiiviset ja rohkaisevat kommenttinne. Onko mitään mielenkiintoa Supercoolia kohtaan? Ole cool ja paina peukkua sekä tilausnappia, kun jätät kommenttisi. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille.